21-vuotias Oktari Haukko Piiko. Tampereen seudun osuuspankista. Minkälaisin ajatuksia ja tavoitteen te olette lähteneet tänne rekrytorille? Eli meillähän on tälle kesälle haetaan kesätyöntekijöitä, noin 15 kappaletta. Se on niin kuin meillä täällä tavoitteena tuoda tosiaan pankkia sitten tässä esille samalla. Minkä tyyppistä se työ tulee olemaan? No siis ihan asiakaspalvelua, eli kassapalveluun haetaan niitä työntekijöitä. Että se on se, mistä me kaikki ollaan lähdetty, niin siihen haetaan. No miltä näyttää tässä vaiheessa, kun rekrytori on vielä alkumetreillä, mutta onko kiinnostusta ollut? Kyllä, yllättävän paljon on ollut kyllä, että paljon ollaan saatu kyselyjä ja yhteydenottopyyntöjä, ollaan sitten kerrottu, miten meille sitten voi niitä työhakemuksia laittaa, niin ihan positiivisesti on lähtenyt käyntiin. Minkälaisia kriteerejä, minkälainen prosessi tämä sitten on, että nämä 15 saadaan valittua? No siis kriteerinähän on, että täytyy olla täysikäinen, että se on niin kuin se ensimmäinen, mutta sitten tietysti se, että on asiakaspalveluhenkinen ja mahdollisesti kokemusta aikaisemmin asiakaspalvelutyöskentelystä, tietysti rahan käsittely on pankissa, kun ollaan, niin se täytyisi hanskata jollain tavalla. Mutta ehkä se asenne ja asiakaspalveluhenkisyys nyt on semmoiset, niin kuin, mitä on tärkeimpiä kriteerejä. Kiitos Heidi Hake. Kiitoksia. Kiitos. Nokian kaupungin henkilöstöpäällikkö Vesa Koskinen, minkälaisin miettein ja tavoittein Nokian kaupunki on lähtenyt rekrytorille? No ihan sillä mietteellä, että markkinoidaan kesätyöpaikkoja ja ne tulee nyt hakuun sitten 9.3. ja maaliskuun loppuun asti hakuaika. 110 paikkaa erilaisista paikoista, erilaisista töistä ja eri ikäisille myöskin tarjolla 15-vuotiaista eteenpäin. Miten sä henkilöstöalan ammattilaisena nyt sanoisit sitten, kun nuori sinne haluaa töihin ja takuu varmaan on se, että hakemuksia tulee enemmän kuin työntekijöitä voidaan ottaa, niin millä siellä pitäisi erottautua joukosta? No tietenkin hakemuksen perusteella varmaan vähän vaikeampi, koska hakemushan on tietynlainen sähköinen hakemus, mutta se, että on oma toiminen, aktiivisesti hakee ja sitten myöskin kyselee perään. Eli se on yksi sellainen asia, että kannattaa myöskin kysellä, olla kiinnostunut asioista, ettei vaan pelkkä se hakemus. Ja kyllä sitten tullaan kutsumaan haastattelua, jos katsotaan, että on semmoinen kiinnostava hakemus, kiinnostava nuori on. Ja toki, että jos on myöskin kiinnostunut työpaikasta ja on yhteyksissä sitten siihen valitsijaankin. Näin. Onko kaupungille joku erityinen semmoinen osa-alue, missä on tarvetta eniten kesätyöntekijöille? No meillä on perinteisesti ollut päiväkotipuoli ja sitten tuo vanhainkotipuoli ja sitten tekninen keskus lähinnä puistopuolta ja uimarannat tietenkin on myöskin. Mutta nämä on ne isot kolme aluetta, mutta tietenkin yksittäisiä paikkoja eri paikkoihin löytyy sitten. Mutta kolme isoa on päiväkotiapulaiset. Sitten toi vanhainkoti, ulkoiluttajat ja sinne avustajat, muut avustajat ja sitten tämä siivous ja sitten tämä puistopuoli, niin itse asiassa siinä ne on isot määrät, mihin ne palkataan. No mitenkäs tässä vaiheessa tapahtumaa, kuinka kiinnostusta on ollut kaupungin työpaikkoja kohtaan? No hyvin paljon. Tässä on oikeastaan sykleittäin tulee, niin kuin alussa oli paljon väkeä ja taas on tämmöinen pieni loppuaika ja ilmeisesti aina kun tunnit päättyy kouluissa, niin aina tulee sitten väkeä enemmän. Kovasti on kiinnostusta ollut. Ei pelkästään kesätöihin, vaan myöskin muihin työpaikkoihin. Että miten voi hakeutua esimerkiksi meidän sijaisuuksiin, määräaikaisuuksiin ja niin edelleen. Näitä on kyselty kanssa. Toivotaan, että Nokian kaupunki ja hyvät työntekijät kohtaavat toisensa. Kiitos Vesa Koskinen. Kiitoksia. Silja Kartimo, sä oot tässä Nokian yrittäjien messuosastolla ja oot myöskin Nokian yrittäjien palveluksessa tulevia messuja varten, mutta ei puhuta nyt siitä, puhutaan tästä rekrytorista. Minkälaisiin toimenpiteen ja asenteihin Nokian yrittäjät on rekrytorilla paikalla? No eli me kerätään noiden nuorten yhteystietoja ja laitetaan niitä eteenpäin Nokian yrittäjien sisäisessä postissa, että monet nuoret saisivat kesätöitä. Silja, välitetäänkö tiedot muillekin kuin Nokian yrittäjien jäsenyrityksille? Joo, ne tiedot menee kaikille Nokian yrityksille ja kauppakamarin jäsenille.
Kiitoksia, toivotaan hyviä messuja jatkoa. Joo, kiitoksia.